Mä kerron teille yleisen uskomuksen plantaarifaskiitista ja kengistä. Jalkaterää pitää tukea ja sen kengän pitää olla tosi jämäkkä, jotta se sopii plantaarifaskiitista kärsiville. Tää nyt ei pidä alkuunsakaan paikkaansa. Mun nimi on Suvi Mäntyniemi ja mä oon Kipukaupan fysioterapeutti. Tällä videolla mä kerron sulle, miten sä pystyt hyötymään paljasjalkakengistä, jos sulla on plantaarifaskiitin oireita. Sen lisäksi mä annan sulle 3 vinkkiä, joilla sä voit mahdollisesti helpottaa näitä kipuja. Plantaarifaskiitti on tutuksi tullut sana plantaariselle eli jalkapohjan puoleiselle kivulle. Se kipu paikantuu yleensä hyvin selkeästi pienelle alueelle, kantapään sisäreunalle. Sä pystyt sen aika hyvin tunnustelemaan painamalla jalkaterää sieltä sisäpuolelta. Kipu on yleensä pahimmillaan aamulla, kun sä nouset sängystä ylös tai levon jälkeen liikkeelle lähtiessä. Lisäksi kipu voi ilmaantua pidemmän kävely- tai juoksulenken loppupuolella. Jos me verrataan plantaarifaskia sängyn jousiin, niiden jousten kuuluu tehdä sun olo mukavaksi ja niiden pitää antaa sieltä pientä joustoa. Jos tällaista joustoa ei tule, niin se patja on yleensä käyttökelvoton. Tämä sama asia pätee plantaarifaskiaan. Jos nilkkaa tuetaan kengän puolesta, se vaikeuttaa meidän jalkaterän toimintaa ja samalla se estää sitä joustoa, mitä sen jalkaterän ja nilkan kuuluu kävelyssä tuottaa. Plantaarifaskiitti on semmoinen vaiva, mikä voi tulla pitkän ajan saatossa, tai sitten, että sä aloitat yhtäkkiä juoksun tai joudut olla yhden päivän jalkojen päällä ja sitä kautta alat saamaan sinne kantapääalueelle kipua. Hyvin yleistä tälle vaivalle on se, että nilkassa ei ole tarpeeksi koukistussuunnan liikettä, jalkaterä joustaa liikaa tai liian vähän ja isovarpaan liikkeet on rajoittunut. Paljaselkakengät mahdollistaa sun jalkaterän ja nilkan luonnollisen liikkeen. Tällöin ne jalkaterän ja nilkan alueen lihakset pääsee myös tekemään työtä, joka niille kuuluu. Sen lisäksi nivelet pääsee liikkumaan ja kenkä mahdollistaa sen, että sä pystyt kävelemään mahdollisimman luonnollisesti. Kirjaimellisesti siis. Sä huolat sun kroppaa vähän samaa, kun sä vaihtaisit sen patjan uuteen ja sit sulla olisi ihan täysin pränikät jouset alla. Aloittamalla paljasjalkakenkien käytön sä voit päästä eroon plantaarifaskiitin oireista. Seuraavaksi mä annan sulle 3 vinkkiä. Ensimmäinen vinkki on sulle nilkan liikeratojen lisääminen. Ja ihan yksinkertaisimmillaan se tapahtuu niin, että sä rullaat varpaat sun alle, ojennat nilkkaa ja lähdet työntää koko lantiota eteenpäin. Sivusuunnassa. Näyttää tältä. Mee vaan siihen asti, mikä tuntuu susta hyvältä. Ja jos sun tarvii, sä voit viedä jalkaa pidemmäksi, koska jossain tapauksessa voi olla niin, että isovarvas ei edes käänny sinne alle. Toisena nilkkaan vaikuttavana liikkeenä meillä on nilkan koukistus. Eli venytetään akillesta ja pohjetta. Tuut lattialle, jalkaterä maahan, liuutat painoa sinne jalkaterän päälle niin pitkälle kuin pystyt ilman, että sun kantapää nousee ylös. Sitten sä palautat ja toistat liikkeen. Seuraavaan sä tarvit kepin. Meillä on vähän järeimmät aset, meillä on tämmöinen rautaputki. Mutta ideana on se, että sä asetat sun jalkaterän ulkosyrjän kepin päälle ja rullaat sitä reunaa koko matkalta ja erityisesti sieltä kantapään etuosasta. Viimeinen liike on seisten tehtävä. Sä asetut seisaalle ilman kenkiä, joko villit varpaat sukat jalassa tai ilman. Seisot, katot, että et purista jännitä varpaita mihinkä suuntaan, siirrät painoa aavistuksen verran päkiälle ja kuvittelet, että sä levität sun jalkateri mahdollisimman isoksi. Ja sit tuot painoa pois, päästät jalkaterän rennoksi. Ja uudestaan, levitä ja rennoksi. Näitä harjoitteita tee sun omassa arjessa mukana siinä, mitä sun tulee tehtyä joka tapauksessa. Esimerkiksi sä voit venyttää sun jalkaterän etuosaa, ojentaa jalkaa silloin, kun sä peset hampaita. Sä voit rullailla sun jalkaa silloin, kun sä istut esimerkiksi työpöydän ääressä. Tai miksei jopa vessanpöntöllä istuessa. Sitten ihan levittämistä sä voit harjoitella missä vaan, missä sä oot seisaltaan ilman kenkiä. Päivittäisillä valinnoilla on paljon merkitystä. Ja mä voin sanoa, että melkein jokainen meistä käyttää päivittäin kenkiä. Vertauskuva siihen, miten nyt voidaan miettiä sitä perinteistä kenkää, on se, että jos sä käytät pipoa, mikä on liian pieni ja se puristaa sun päätä, niin kyllä sun jossain kohtaa alkaa se pää särkeä. Samalla idealla mä toivon, että sä pystyisit avartamaan sun katsetta kenkeä valitessa. Muistettava on kuitenkin se, että sun jalkaterät on tottunut jo tietyn tyylisiä kenkiä ja siihen, että siellä voi olla pieni puristus. Sen takia, kun sä valitset uusia kenkiä ja sä oot sovittamassa niitä, niin sun jalkaterä ei välttämättä osaa edes pyytää sulta isompaa varvastilaa. Tämän videon alla on linkki, josta sä pääset tilaamaan itsellesi paljasjalkakengät. Paljasjalkakenkien avulla sä pystyt vaihtamaan jouset sun patjaasi ja helpottamaan plantaarifaskiitin oireita.